Terve ja tervetuloa uuden suunnistusvideon pariin. Nyt ollaan Jyväskylän Kelion kankaalla ja valmistautumassa Kuopion MM-kisoihin. Tai itse en oo, mutta seurakaveri Topi Syrjäläinen tuli Jyväskylään ihan vaan tämän treenin takia, kun mun toinen seurakaveri ja Suunta Jyväskylän valmentaja Pauli Leinonen oli tehnyt tänne tämmöisen MM-kisoihin valmistavan keskimatkan radan. Ja olihan se sitten pakko lähteä itsekin paikan päälle antaa vähän painetta Topille. No ykkösväli oli aika tämmönen polkuvoittonen. Tuosta K-pisteeltä kun jatkoi vaan samaa polkua ja sit pystyy ottaa esimerkiksi tämän polun tässä ja kiertää mäkeä aika hyvin ja ei edes mikään ihan hirveän iso kierto, niin ajattelin, että varmaan aika kannattavaa lähteä tälle polulle. Muuten ei ollut oikeastaan muuta suunnitelmaa vielä tässä vaiheessa tuohon, että tätä polkua vaan tonne Avokalliolle asti ja sitten Avokallio reunassa koittaa nähdä kiven rastiympyrän reunalla tuossa jyrkänteiden päälle ja siitä tiputtelee sitten rasti jyrkänteelle. Olisi ehkä voinut olla vähän tarkempikin suunnitelma, mutta se on heti kun lähdetään polkuja pitkin juoksemaan, niin menee toi suunnistusajattelu vähän turhan paljon niihin polkuihin tukeutuvaksi. Mutta eipä siinä mitään, tässä polku nyt loppu, vaikka jonkinlainen polku jatkuu oikeasti tänne Avokalliolle asti. Tämä oli ihan niin kuin oikea Avokallio, että oli kiveäkin tuolla näkyvillä, että olisi voinut mennä Ruotsissakin ihan Avokalliosta. Aloin siitä jo sitten vähän kattelee, että näkyisikö sitä kiveä jyrkänteiden päälle, ja tossa toi oli ihan selkeästi. Niin tiesi, että on aika korkealla, että olisi voinut mennä Avokallio pitkin vähän tonne alemmaskin. Mutta eipä se haittaa, kun tässä oli kuitenkin selkeästi kartalla. Tiesi, että nyt pitäisi olla rastijyrkänteet tässä mun alapuolella. Katoin vaan, että no ei näy jyrkännettä. Että missä sitä ollaan, ja meni sitten kuitenkin tähän alas kattelemaan ja vilkasi, että olihan sillä rasti ja oli näköjään jyrkännekin. Jotenkin oli tosi vaikea hahmottaa, että siinä oli oikeasti se jyrkänne. No kakkosvälille en ollut ehtinyt miettiä mitään reitinvalintoja, niin lähdin sitten vaan menee suoraan. Tai olisin kyllä varmaan ehtinyt katsoa reitinvalintaa, mutta oli jotenkin vaan unohtunut. Tosiaan itse tein tämän treenin ihan kevyttä vauhtia. Topi teki vähän reippaampaa, ei vissiin mitään ihan kisavauhtia, mutta ainakin jotain VK:ta. Lähin Topi eteen, että jos kävisi niin hyvää tuuri, että se tulisi jossain vaiheessa vaikka ohi ja saisi vähän se itse M-valmistautujakin videolle, kun tulisi aika hyvä clickbait-otsikko tälle videolle sillä. Mutta tuo oli ihan hyvä vaihtoehto lähteä suoraan tuosta rastilta ja polku tuli vastaan niin kuin pitiikin. Tuli just hyvää kohtaa ja katsoin, että tämä on varmaan tämä risteys. Menee tonne rastille tämä polku. Ja siellähän ne kiveet alkoikin näkymään jo aika kaukaa. Tullut pyörittyä täällä maastossa enemmän tuon frisbeegolfin parissa. Ei ole hirveästi tullut suunnistettua täällä, mutta sinänsä aika tuttuja alueita. Tästäkin menee frisbeegolf-väylä. Piti olla välillä vähän varovainen tuolla, ettei lennä kiekkoa päähän. Tää rastilta lähtö oli jotenkin tosi haastavaa itselle, kun halusi pitää sen sellaisena sujuvana, mutta oli vähän epävarma kuitenkin. Lopulta sitten tulin ihan oikeaan suuntaan, että tälle polulle mä tähtäsinkin. Mutta tässä piti sitten vielä ihan varmistaa, että tämä nyt on oikeaan suuntaan menevä polku. Kun se oli vähän semmoinen epävarma lähtö. Ehkä tuli enemmän lähettyä fiiliksellä kuin kompassilla. Välillä se fiiliskin näköjään osuu oikeeseen. Ja tässä kohtaa nyt sitten viimeistään
uskoi, että on ihan oikealla polulla, mihin pitikin tulla. Oli tosiaan tarkoituksena käyttää näitä polkuja aika maksimaalisesti tällä välillä, kun tuossa on aika paljon tuollaista kivikkoa, niin jos polkua pitkin pääsee, niin kannattaa hyödyntää. Tämä rata oli suunniteltu MM-keskimatkaa ajatellen sillä lailla, että oli vissiin ainakin sama määrä rasteja kuin MM-keskarifinaalissa ja saman mittainen matkallisesti, mutta nousumetrejä tuli aika paljon vähemmän kuin Kuopiossa. Vähän ehkä samantyyppistä maastoakin, että siellä Kuopiossakin on luvassa sellaista ihmisten ulkoilumaastoa. Ja täällä maastossa on myös muutama maajoukkuekin käynyt tekemässä jotain valmistavia treenejä. Enpä olisi vielä joitain vuosia sitten uskonut, että Keljonkankaalle tullaan valmistautua MM-kisoihin. Nelosväli olikin aikamoinen reitinvalintaväli. Tuosta olisi voinut lähteä suoraan linjaa pitkin ja olisi voinut vähän hyödyntää polkujakin tuossa suorallakin valinnalla. Mutta mä ajattelin, että lähdetään nyt kiertää tuolta pururatoja pitkin, kun tuolla voi olla aika kivikkoista ja hidasta suoralla reitinvalinnalla. Ja tämä kiertokaan ei niin iso kierto kuitenkaan sit loppupeleissä ole. Ei ole vielä mitään faktaa sanoa, että mikä oli paras, kun meitä oli tuolla oikeastaan aika pahasti eri vauhtisia treenaajia paikalla. No Topi meni ylivoimasta vauhtia, sitten oli jotkut teki kevyenä reeninä ja sitten oli jotain naisia, joista osa teki kovaa ja osa kevyesti, mutta ei ollut sellaisia tasavertaisia vertailukohtia ihan hirveästi. Tai ainakaan, että olisi ottanut eri reitinvalintoja. Mutta joo, tässä on tuttu paikka tuosta heittopaikalta. On aika monesti heittänyt tonne heittosuuntaan katsottuna vasemmalle pusikkoon. Ei se mitään, se on vaikea väylä. Tässä mä tiesin, että tommonen aukeaa kaistalle tuolla numerosta 13 tänne tulosuuntaan on semmonen hyvin avoin frisbeegolf-väylä, niin tiesin, että siitä voi hyvin juosta ja se on varmaan melkein yhtä nopeata kuin pururata, kunhan ei vaan kiekot lennä päähän. Kannattaa muuten varmaan lähteä katsoa niitä MM-kisoja. Itse en sitä Topin keskimatkaa varmaan pääse katsoa, mutta todennäköisesti menossa pitkää matkaa katsoa 10. päivä torstaina, kun on matkalla Joensuuhun yleisurheilukisoihin siinä sopivasti, niin pääsee sitten katsoa kotikisoja taas. Viimeksi kun oli kotikisat, niin olin paikalla ja silloin olin kyllä varmaan joka matkalla katsomassa, kun oli se rastiviikko siellä samalla. Mutta joo, tässä ollaan nyt frisbeegolf-väylällä ja niin kuin näkyy, niin on tämmöistä aika nopeakulkusta ja näkee pitkälle. Vähän vaan piti varoa noita kiviä, ettei pyörätä nilkkoja. Tämä oli kyllä ihan mukava reeni tämmöiseksi kevyeksi reeniksi siinä mielessä, että täällä oli paljon näitä polkupätkiä ja metsässäkin ihan hyväkulkuisia alueita välillä, niin sai pidettyä vauhtia ihan kohtuullisena, vaikka kevyesti meniikin. Tätä loppua mä vielä vähän mietin, että pitäisikö mennä vähän suorempaan, mutta sitten hetken järkeilin ja totesin, että kyllä mä kierrän tuolta vasemmalta niin pitkältä kuin pääsee. Tämä treeni oli sellainen, että tässä oli kartan kääntö, että oikeasti kun oli se kartta kädessä, niin ei näyttänyt ihan noin sekaavalta toi alue, että noita rasteja 11 ja 12 ei näkynyt tuossa
samaan aikaan kuin noin 4, 5, 6 ja 7, niin tässä Livelogsin kartassa ne nyt näkyy, mutta ehkä se tässä kotisohvalta kattellessa on ihan ok, ymmärrettävä tolleikin. Vielä pikkupätkä pururataan ja sitten pääsee metsää pitkästä aikaa. Rastiotto ajatteli, että toi tommonen joku jyrkänne muoto tossa just ennen rastiympyrää pitäisi olla aika selkeä, että siitä kun nousee ylös, niin sitten näkyy noi kivet, rastiympyrässä olevat kivet, niin pitäisi olla aika helppo. Ja sitten kun niin kun näkyy, niin tässä oli tosi hyvä näkyväisyys, että toi jyrkänne alue näkyy jo täältä pururadalta asti. En mä edes tiennyt, että täällä Keljonkankalla on tämmöistä norjalaista suorinnetta. Tää oli kyllä mukavaa aluetta suunnistaa. No tossa oli nuo jyrkänteet. Ajattelin, että pitää varmaan aika lailla tuota jyrkänteiden yläreunaa kohti tähdätä, niin reitti jatkuisi aika suorana rastia kohti siitä. Tossa oli hyvä kohta kiivetä ylös. Muutama kävelyaskel siinä näköjään tuli. Sitten alkoi näkyä näitä kiviä ja vähän se auttoi toi, kun Anton lähti tosta rastilta, että ties, että missä kivessä se rasti tarkalleen on. Tässä vaan jännitti, että ei kai se Topi ole tullut ton pitkän välin aikana suoralla reitin valinnalla jo ohi, että saanko sitä videolle ollenkaan. No vitosrastille katoi, että menee vaan tämän ensimmäisen nenämuodon ohi vähän ja sit vaan nousee notkoa pitkin ja rasti tulee väkisin vastaan. Nyt jää tuo nenä tonne oikealle ja tästä kun muutama askeleen vielä nousee, niin aukeaa toi notko aika hyvin. Tästä näkyy kamerallakin jotenkin tää notkomuoto. Kattelin vielä vähän ympärille, että on varmasti oikeassa notkossa ja tossa tuli toi kiviikin vastaan, tiesi, että lippu on pian sen jälkeen ja nyt se lippu näkyykin. Tää oli aika rankka väliin, kun oli melko tämmöistä rajua aluskasvillisuutta ja aika pehmeä pohja ja tämmönen ylämäki, niin meinasi olla vähän rankkaa. No sitten kutosta kohti. Tämmönen jännä väli, että ei oikein tiennyt, että lähteekö kiertää tätä rinnettä vai suoraan. Sitten lähdin vähän tämmöistä välimallia, että tälleen melko suoraan, mutta pikkasen ehkä mäkeä kiertää. Toi rastipiste pitäisi olla kuitenkin aika selkeä, että tuossa on tommonen vähän jyrkempi mäki, 2 käyrää suht lähekkäin ja sitten sen alla tulee tommonen tasanne. Ja sieltähän se Topi tuli, niin saa se videolle ja hieno pikkukuvaakin tälle videolle. Kokeilin sitten, että pysynkö hetken perässä. Tuolta näyttää Suomen MM-edustajan vauhti Keljonkankaalle. Oli se aika rajua tuossakin viikossa, että en mä ihan hirveän pitkään pysynyt mukana, että tässä kohtaa oli pakko antaa Topiin mennä, mutta hyvissä veti kyllä rastille ja en mä tuossa ehtinyt karttaa lukemaan ollenkaan. Piti vaan katsoa nilkkoja, ettei ne tipu johonkin kiveen koloon. No sinne meni videon päätähti. Jatketaan omaa suunnistusta. Oli onneksi tämmönen aika helppo-oloinen väli tässä, kun oli hetken aikaa peesannut, niin sai taas omasta suunnistuksesta kiinni. Tää tiheikköalue oli aika selkeä. Et siinä oli ihan syynsä, miksi se oli kartalle piirretty ja sitten vaan pitäisi löytää jostain kivi ja siellähän se kivi oli.
seuraavalle välille mietin vähän, että lähtisikö kiertää polkua, mutta sitten kun tässä hetken aikaa mietin asiaa, niin tajusin, että se polkuhan kiertää tuollaisen mäen päältä ja tämä on aika hyvää kulkusta maastoa, niin kannattaa varmaan mennä vaan suoraan. Vilkasin vielä vähän sinne vasemmalle, että joo, et en mä tonne mäelle lähde. Koitin vaan pitää tässä hyvän suunnan ja tähystellä tonne oikealle eteen, jos näkyisi toi iso kivi, ja nyt se näkyykin. Tiesi, että pikkasen sen vasemmalta puolelta kun menee, niin pitäisi eksyä väkisinkin tonne notkoon, josta rasti löytyy. Oli aika selkeä tämä notkomuoto, että kahden tollasen pienen kukkulan välissä, ja oli näitä puitakin kerääntynyt vähän tonne notkoon ehkä enemmän, niin se huomasi kyllä selkeästi, ja toi kivikin sitten lopulta tuli vastaan. Ysille olikin ihan reitinvalintaväli. En tiedä kannattaako oikeasti tällaisella välillä lähteä kiertää polkua pitkin, jos on näin hyvää metsää, mutta mä nyt kuitenkin lähin. Ei siinä ainakaan hirveästi häviä. Ehkä sellaisen ihan maksimaalisen suorituksen saisi tälläkin välillä, jos menisi suoraan, mutta sitten jos haluaa niinku varmasti hyvää kokonaissuoritusta, niin tämä polku voi olla ihan hyvä vaihtoehto. Rastiotonkin pitäisi olla aika selkeä, kun tuolla on polun oikealla puolella toi kivi, niin tietää, että just ennen sitä on rasti vasemmalla. Et jos ei ihan tiheikköä asti näe, tai tiheikössä olevaa kiveä näe, vaikka toi on ihan samalla etäisyydellä polulta kuin oikealla oleva. Mutta toi vasemmalla puolella oleva kivi nyt näkyy kuitenkin jo ennen oikealla puolella olevaa, niin osasin kääntyä polulta just oikeassa kohdassa. Seuraavalle välille tarjottiin tällaista aika helppoa alkuväliä, että viivan suuntaista polkua vaan alamäkeen. Mutta itse rasti näytti aika haastavalta. Tuolla näkyy noin paljon tuollaista pientä kivikkomerkkiä ja vähän vihreitä tai jyrkänteitä, niin ajattelin, että voi olla aika vaikea tietää, että mikä siellä nyt on oikeasti se rastikivi. Että pitää saada tosi tarkka suunta siihen rastille, että tulee se lippu vaikka vastaan, että jos ei sitä rastikiveä meinaa tunnistaa. Ja vähän toivoi, että toi ennen rastia vasemmalla puolella oleva jyrkänne olisi selkeä. Mutta oikeastaan pääasia on se, että saa tosta missä on noin 3 jyrkännettä ja 3 kiveä, niin siitä saa sellaisen ihan pommin varmaan suunnan kohti rastia. Sitten ei pitäisi ainakaan paljon mennä ohi. Koitin tässä kuitenkin mennä alamäen sillai melko vauhdikkaasti ja näinkin tuo eessä olevan kiveä aika kaukaa ja tiesi heti, että mistä kivestä on kyse. Se helpotti sitä, että pystyi keskittyä tähän alamäessä etenemiseen eikä tarvinnut hirveästi karttaa siinä kohtaa lukea. Tiesi, että pitää vähän kääntää tonne oikealle ja sitten aloin kääntää päätä sinne oikealle, että näinkö se seuraavan kiveä. Tossahan se oli just mun oikealla puolella. Ja nyt tässä kohtaa, kun katsoin, että nyt mä oon siinä niin kuin kiven kohdalla, niin sitten vielä otin hidastukseen ja katsoin tarkan suunnan kompassista ja tiesi, että tuolla jossain se rasti lopulta sitten on. Ja lippu näkyykin jo ihan kohtalaisen kaukaa, niin se meni mukavasti. Oli kyllä kuumottava rastiväli, mutta
ihan kivasti se lopulta meni. Tämä seuraava rastiväli, vaikka tämä onkin tämmöistä paljon pienipiirteisempää, niin se ei ole läheskään yhtä pelottavaa kuin tuommoinen tyhjä rinteeseen laskettelu. Että tässä kuitenkin on aina se mahdollisuus, että jos ei tiedä missä on, niin voi lukea kartasta. Toisin kuin tuolla äskeisellä välillä ei välttämättä sellaista mahdollisuutta olisi ollutkaan. Tässä oli alussa tavoitteena, että en ainakaan laskisi ihan hirveästi, että pysyisin vähintään samassa tasossa tonne sähkölinjalle asti. Tässä joutuu kuitenkin sen verran nousemaan, että turhauttaa yhtään ylimääräistä nousua. Jotenkin vaan matka kuluu tässä tosi hitaasti. Tässä vaiheessa mä jo vähän mietin, että onko mä jo mennyt se sähkölinja ohi, mutta sitten mä kuitenkin jossain vaiheessa tajusin, että ei, se on vielä eessä päin. En varmaan edes vielä ollut tajunnut, mutta että tässä mä jotenkin kuvittelin, että mä olisin paljon pidemmällä tällä rastivälillä. Sen takia mä kiipesinkin näin jyrkästi ylöspäin, kun ajattelin, että alkaa kohta rastia lähestymään. Sitten mä katsoin, että mikä syrkänne tää on, ja katsoin eteenpäin, että tää on vasta toi sähkölinja, että mä oon vasta täällä. No sitten sain itteni kyllä hyvin kartalle. En tiedä mikä aikahyppy tuossa päässä tapahtuu, kun kuvittelin, että olisin paljon pidemmälle. Et välillä jos jostain GPS-seurannasta katsoo, että miten tommonen virheessä on mahdollinen, niin se voi olla vaikka joku tommonen ihan omituinen ajatuskatkos. No mä en tässä oikein sen enempää miettinyt, kuin että vielä pitää pari tasoa jyrkänteitä nousta ylös. Ja oikeastaan tässä mä sitten tuosta kivestä katsoin, että tää on varmaan toi kivi kartalla, että nyt mä taidan olla ihan kartalla. Sitten ajattelin, että menen tästä pikkasen pidemmälle tätä tasoa pitkin, mutta sitten katsoin, että eihän tuota jyrkännettä pysty kiipeämään, että ehkä mä kiipeen jo tästä kohti. Olin kyllä aika hidas tällä rastivälillä, että saattanut välittyä myös sinne ruudun toiselle puolelle, että vähän tämmöistä hapuilevaa menoa kyllä. Ei ollut selkeätä visioa aina. Sitten tuolla näkyy toi kivi jyrkänteen yläpuolella. Se näkyy munkin kartalla aika hyvin, kun toi lähtökolmio ei ollut sitä peittämässä, niin siitä sitten tiesi, että nyt ollaan oikeassa paikassa. Seuraava välikin oli aikamoinen reitinvalintaväli. Mä olin sitä jo jossain vaiheessa tuossa kattellut, kun oli ollut aikaa, en muista missä vaiheessa, varmaan edellisellä pitkällä välillä. Oli vähän käännellyt karttaa ja vilkuillut. Mutta päädyin sellaiseen ratkaisuun tässä, että en lähde kiipeämään aluksi tonne ylöspolulle. Ajattelin, että tässä on niin mukavaa tämmöistä avokalliorinnettä, että pysyn vaan suunnilleen tasossa ja kierrän sitten loppuväliin tuolta oikealta alakautta pururataa pitkin. Jotenkin järkeilin sen niin, että toi pururadan toisella puolella oleva metsäalue voisi olla vähän kivikkoisempaa kuin tää puoli. Kartalla ainakin näyttää siltä, että sillä on enemmän kiviä. Mutta loppupeleissä en mä tiedä, olisiko se ollut yhtään se hitaampaa, kun tää rinne oli kuitenkin aika jyrkkä. En oikein vieläkään tiedä, mikä tässä olisi ollut paras vaihtoehto, mutta kyllä mä uskon, että oli ainakin aika hyvä ratkaisu. En lukenut tässä oikeastaan karttaa enkä kompassia enkä yhtään mitään.
koitin vaan katsoa eteenpäin ja löytää sellaisia hyviä juostavia linjoja sillä, että pysyisin suunnilleen samalla korkeudella koko ajan. Tiesin, että toi pururtaa sitten tulee kuitenkin jossain vaiheessa vastaan. Ja ajattelin, että ehkä mieluummin pikkasen nousen, kun lasken, että pääsen nopeammin sinne pururadalle. Ihan hyvältä toi viiva ainakin näyttää, vaikka en mä yhtään tuossa tiennyt, että missä mä menen. Välillä aina vilkuili vähän tonne vasemmalle, että näkyisikö jotain pururadan valotolppia tai jotain vastaavaa. Sitten jos se tulee lähelle, niin käännän sit sinne. Ja siellähän näkyy tommonen valotolppa. No nyt päästiin pururadalle. Ihan sujuvasti toi meni lukuun ottamatta ehkä viimeistä 30 metriä. Kyllä tässä vähän pururtaa juostessa alkoi miettimään, että laskeekohan tää nyt pikkasen liian alas, että nyt jälkikäteen katsottuna, niin olisiko tosta kannattanut lähteä vasemmalle polun tyyppistä, mutta en tiedä. Turha sitä olisi siinä vaiheessa enää miettiä, kun on valinnan tehnyt ja sitten se pitää vaan toteuttaa hyvin loppuun asti. Tuollakin kun katsoo tuolla mutkassa, mikä kohta tulee vastaan, niin siellä käydään kuitenkin pari käyrää vielä ekstraa alhaalla tuolla ihan yhtäkkiä. Tosi jyrkästi. Sitten vielä lähempänä rastia käydään joku käyrä alhaalla ja sitten vielä rastille pitää nostaa pari käyrää. Et joku 25 metriä tulee kuitenkin periaatteessa ylimääräistä nousua tällä valinnalla. Mutta eipä sitä ylimääräistä nousua olisi voinut millään reitillä välttää kokonaan, niin ehkä tämä oli ihan hyvä. Tässä kun pururtaa hetken aikaa vielä juostaan, niin kiitos taas kaikille videoiden katselijoille ja tilaajille ja erityisesti kanavan jäsenille. Kyllä se motivoi tekemään näitä videoita, kun huomaa, että näitä katsotaan ja tilataan ja liitytään jäseneksi. Jatkossa tulee varmaan aika paljon sprinttivideoita, että noihin EM-katsastuksiin on nyt vajaa kuukausi aikaa, että pitäisi varmaan sitä sprinttiä reenata aika paljon ja olen mä tässä nyt jonkin aikaa aika paljon reenannutkin, en ole vaan kuvaillut niitä reenejä ihan hirveästi, kun ne on ollut vähän sellaisia omia reenejä, niin ei ole tullut otettua sitten kameraa mukaan, mutta sitten jos on jotain ihan virallista ja laadukasta reeniä luvassa, niin tulee kyllä videoita niistäkin ja jonkin verran ajattelin myös käydä näitä Jyväskylän alueella metässä tekemässä kevyempiä reenejä ja niistä sitten videoa YouTubeen. Mutta nyt pitää lähteä pururadalta tätä nenämuotoa vaan ylöspäin ja sieltä pitäisi tulla kivirykelmät vastaan ja rastin pitäisi olla ensimmäisessä kivessä. Meni vähän kävelyksi tässäkin, oli aika rankkaa tää suopursu. Sieltä pää ylös ja
kivet näkyy. Rasti oli vaan ikävästi piilotettu väärälle puolelle kiveen, niin ei voinut ihan varmaksi vielä tietää, että osuuko lipulle. Olihan se siellä. Eli ilmeisesti ratamestari oli ajatellut, että optimireitti on tuolta Pururdan kautta, kun oli lippu piilotettu taaksepäin sieltä tullessa. Ihan pommin varma logiikka. No tää oli tämmönen kiva väli. Pääsi käyttää kompassia. Tarkka suuntavaa alkuun. Sitten vilkasin tonne oikealle näin pienen jyrkänteen. Vasemmalla näkyy noin 2 kiveä. Olin siinä kartalla. Tiesin, että nyt on oikea suunta. Seuraava tavoite oli päästä tästä seuraavasta kivikosta vaan jotenkin läpi ja sitten tuolla Pururadalla katsoa toi viivan kohdalla oleva kivi Pururadan toisella puolella ja siitä sitten uusi suunta kohti Rastia. Tossa vähän pyörittelin päätä ja koitin löytää sitä kiveä. Katoin, että joo, tulin näköjään pikkasen oikealle. Sitten vaan vähän korjausta. Rastiotto olisi voinut olla vähän parempi suunnitelma, koska tästä eteenpäin oli niin kivikkoista, että ei ihan hirveästi pystynyt samaan aikaan lukemaan karttaa ja etenemään ainakaan mun taidoillani. Meni vähän sitten sellaiseksi, että menin vaan suunnalla kohti Rastia ja ootin, että lippu tulee vastaan. Et en mä näitä kiviä tästä ihan hirveästi lukenut. Ei näytä kovin kivikkoiselta tässä kameralla, mutta kyllä toi oli yllättävänkin kivikkoista. Nyt jos olisi ollut kartalla, niin olisi varmaan heti tiennyt, että Rasti on tuossa oikealla. Mutta koska ei ollut kartalla, niin oli vähän epävarmaa ja käänsin vasta tuossa, kun olin mennyt jo vähän niin kuin ohi. Nyt oli taas aika kuumottavan näköinen väli, että tämän nyt olisi voinut tehdä varmaksi sillä, että menee vaan noita polkuja pitkin, mutta tämä oli niin hyvää kulkusta metsää kuitenkin vielä tässä, vaikka vähän kivikkoista olikin. Niin ajattelin, että kyllä tämä varmaan kannattaa suoraan mennä. En kyllä vieläkään tiedä, että kannattaako oikeasti. Että kyllähän tämmöinen väli niin olisi niin varma vaan kiertää tuota polkua pitkin. Mutta satuin tietämään, että toi alhaalla oleva polku on aika semmonen mutkitteleva ja huono. No tästä vaan tarkka suunta. Näin tuossa vasemmalla ton kiveen ja sitten vähän hahmotin tätä kuviorajaakin tässä. Tiesin, että nyt ollaan oikeassa suunnassa ja sit vaan jatketaan ja tavoitteena törmätä seuraavaakin kiveä. Koitin ihan tarkoituksella mennä tässä mahdollisimman suoraan, että en ihan hirveästi kierrellyt noita pusikkoja ja puita ja se kyllä toimii ihan hyvin, koska melkein sitten törmäsin tuohon kiveen. Nyt pitäisi kartan mukaan metsä vähän aueta, mutta tässä olikin ihan kunnon risukko, ei nähnyt oikeastaan eteenpäin yhtään ja ei pystynyt edes liikkumaan kovin suoraan. Niin ei ollut sillai enää mitään varmuutta, että onko suunta pysynyt ihan täydellisenä. Sitten kun näin tuossa tuon kiveen, niin piti vähän katsella tuonne taaksepäin, että voiko se olla jo rastikivi vai onko se vasta se edellinen. Joo, on edellinen kivi vasta, että seuraavalla kivellä on vasta rasti. Siinä pikku kaatuminen. Pitää aina joka reenissä kaatua vähintään kerran. Katsoin, että joo, että tässä on rastikiveen pitäisi olla vasemmalla, mutta sitten kun mä en heti nähnyt lippua, niin jotenkin alkoi epäilemään ja oli se lippukin siellä sitten lopulta.
En tiedä, miksi mä tuossa aloin seisoa ja pyörittelee päätä. Olisin vaan mennyt sitä kiveä kiertämään. Et olin kuitenkin periaatteessa varma, että tuolla kivellä se rasti on. Tuosta isosta kivestä sai ihan hyvää apua lähtösuuntaan. Sitten vaan polulle. Tässä oli tämmönen arvokisarataa, kun oli tommonen yleisörasti ja juostiin sitten siitä uudestaan K-pisteelle. Tässä oli aika pitkä tämmönen fyysinen osio. Niin ja se arvokisoissakin varmaan aika monesti menee, että tulee tää stadionin läpijuoksu ja sitten on vielä tekninen loppulenkki, jossa osalla pettää pää, kun on niin hapoilla, että ei enää jaksa suunnistaa. Ja ajattelin, että nyt vaan tarkasti sitten loppulenkki tämän polkupätkän jälkeen. Tuli tässä itsellekin semmoinen vähän arvokisafiilis, vaikka ei niinku ollut yhtään millään lailla mihinkään arvokisoihin valmistava treeni mulle, mutta ehkä se on jotain kotikisojen taikaa, kun innostuu itsekin. Tässä piti olla aika tarkkana, kun meni näitä polkuja 3 vierekkäin, että menee oikealle. Tässä nyt oli jopa sellaista pientä reitinvalintavaihtoehtoakin, että olisi voinut mennä tuolta vähän vasemman puoleltakin. Mutta ajattelin, että tämä on oikea aika varma, kun koko matkalla polku. Ja ei tule mitään nousumetrejä tai muuta vastaavaa. Siinä on MM-kisojen stadion alue. No ei oikeasti, mutta leikisti. Yleisörasti. Jännä muuten, kun maali ei ole tässä stadionilla, että siinä on vähän ratamestarilta jäänyt semmoinen pikkujuttu huomioimatta. Siinä oli yleisö, ketkä oli tänään saapunut paikalle. Pieni, mutta innokas yleisö. Sitten vaan kohti samaa K-pistettä. Vähän samantyyppinen toi K-pisteeltä lähtö kuin äskekin, mutta nyt pitäisi vaan tajuta lähteä yhtä polkua aikaisemmin tonne rinteeseen. No mähän tajusin kääntyä K-pisteeltä ja sit vaan tätä polkua pitkin pääsee aika pitkälle. Meinasin vaan jotenkin juosta tästä risteyksestä. Tai jostain risteyksestä mä tässä vähän niin kuin meinasin juosta ohi. En näköjään oikeasti ollut lähelläkään, mutta jotenkin siinä ihan viime hetkellä tajusin, että tästä pitää kääntyä. Mutta joo, ei näkynyt kameralla se. Tarkoitus oli juosta tätä polkua tuohon niin pitkälle, kun pääsee rasti välin suuntaisesti ja sitten vaan hypätä tuohon yhtä polkua ylemmälle polulle, jota pääsee sitten taas ihan hyvään matkaan melkein kohti rastia. Rastiotto ei ihan hirveästi huolettanut, kun se oli just tollasen rinteen ja tasanteen reunassa ja ajattelin, että toi suoki on varmaan melko selkeä, että siellä todennäköisesti kasvaa esimerkiksi jotain puita vähän enemmän kuin tässä muualla. Polku vaihtui siitä näppärästi ja tätä polkua sitten jonkin matkaa. Oikealla näkyy toi kivi, niin tiesi, että nyt on aika lähteä metään puolelle ja
tästä rinteen muodostakin pystyi katsoa, että pysyy vaan tässä rinteen reunassa, niin rastin pitäisi tulla vastaan. Vasemmalla näkyy tuo jyrkänne, se oli hyvä nähdä, että on just sopivalla etäisyydellä siitä. Ja sitten tuolla alkaakin näkymään toi suoalue just niin kuin ajattelinkin, että on puuta niin sanotusti. No lippu tuli vastaan myös. Seuraava väli olikin semmonen, että kunhan vaato lähtösuunnan saa hyvin, niin ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Niin tällä kertaa sitten otin ihan kompassilla lähtösuuntaa, etten vaan lähtenyt fiiliksellä. Vasemmalla näkyy toi kivi, mä en ollut ihan jotenkin varma, että mikä kivi se on. Kyllä mä ajattelin, että se on toi vasemmalla puolella oleva, mutta kun mä en nähnyt jyrkännettä, niin mä aloin vähän epäilemään. Sitten mä oikein tiedän. Ehkä tossa oli kivi kartalla, ei vaan näy tosta rastiympyrän alta, mutta kuitenkin toi avokallio alkoi sitten näkymään tuolla rastin takana, niin siitä sai sitten varman kohteen, että sitä kohti vaan ja jyrkänne ja lippu tuli vastaan. Viimeiselle rastille aika tämmönen polkuväli. Periaatteessa voisi mennä polkua pitkin koko väliin. Ja se mulla oli oikeastaan tarkoituskin. Tästä vähän oikasin mutkaa, kun oli niin hyvää kulkusta metsää tässä. Ja sitten polulle, jota pitkin pitäisi mennä rastille asti oikeastaan. Tässä vaan tuli jonkinlainen aivokatkos ja mä jotenkin en ollut ihan täysin kartalla tässä ja sitten käännyin tonne rinteeseen jostain syystä. Toi polkujen risteys jotenkin sekoitti pää ja mä jotenkin luulin, että mä olisin jo paljon pidemmällä, että mä olisin tuolla seuraavassa risteyksessä ja sitten mä tosta oikein puolen kivistäkään oikein vielä tajunnut, että mä oon ihan liian ylhäällä ja no en ollut enää oikeastaan kartalla tämän jälkeen koko loppurasti välillä. No sit vaan ajattelin, että ei se auta kun mennä vaan suunnilleen suunnalla kohti isoa pururataa ja etsiä rasti sit sieltä. Sitten tässä mä jotenkin ajattelin, että joo, tossahan toi rastin takana oleva keltainen alue. En tajunnut, että sehän on toi ylempänä oleva avokallio ennen kuin vasta ehkä nytte. Et tulinpa ylös ja joo, se oli se loppulenkki, kun ei enää jaksanut suunnistaa ja meni just niin kuin ei pitänyt. Sieltä löytyi lippu. Enää loppukiri maaliin. Kyllä muuten ärsytti toi pummi tohon viimeiselle, että just tollanen perus, mitä ei ikinä pitäisi tehdä, että just tollasella lyhyellä, mukaan helpolla loppulenkillä vähän keskittyminen herpaantuu, mutta no ei siinä mitään. Tää oli onneksi reeni vaan eikä mikään MM-finaali, että voisi olla pahempikin paikka. Mutta kiitos kun katsoitte videoa ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Moro!